Moi! Tässä videossa mä näytän videokuvaa Suomen kesästä, eli toisin sanoen mun kesälomasta Suomessa, koska mä haluan näyttää ja kertoa teille, millainen Suomen kesä on. Mä lensin siis Brysselistä Helsinkiin ja menin sitten sieltä junalla mun kotikaupunkiin Pietarsaareen. Tässä näkyy vähän suomalaista maisemaa. Ensin Tampereen Särkänniemi ja Näsinneula ja sit kaunista koivumetsää ja Pohjanmaan peltomaisemaa. Suomen kesä on sään puolesta tosi vaihteleva. Välillä saattaa olla 18 astetta ja tosi sateista ja sit taas päiviä tai nykyään viikkoja jopa 30 astetta. Kotona mulle oli tietenkin järjestetty tervetuliaisjuhlat. No ei vaiskaan, me juhlittiin mun siskon synttäreitä. Tässä mä kuvasin vähän, että miltä Suomen kesäyö näyttää. Tää on kuvattu puolen yön aikaan heinäkuun lopussa. Keskikesällä on vieläkin valosampaa. Mä kävin tietenkin mun loman aikana mökillä. Mökkeily on yksi suomalaisten perusaktiviteetteja kesällä. Suomalaiset tykkää myös grillata tai käydä uimassa järvessä tai meressä. Sitten on tosi suosittua pelata erilaisia ulkopelejä, kuten mölkkyä, joka on siis suomalainen peli. Ja mun isä on myös innostunut jousiammunnasta. Mä kokeilin tätä itse ekaa kertaa ja ammuin nuolen naapurin pusikkoon, josta mun isä urhoollisesti kävi sen kaivamassa. Ja tässä on esimerkki meidän iltapäiväkahvista mun vaarin tekemän piirakan kerran. Multa kysytään aina, että voiko Itämeressä uida, ja vastaus on, että kyllä. Veden lämpötila on keskimäärin enintään 15-18 astetta, eli se on aika viileän puolella, mutta kyllä siellä tarkenee pulahtaa. Mutta toinen vaihtoehto on uida järvessä, jotka on usein niin matalia, että ne lämpenee nopeasti aurinkoisena päivänä. Tässä on vähän kuvaa Jaakonpäivistä, eli Pietarsaaren kesätapahtumasta, jolloin on konsertteja ja muita esityksiä ja ihmisiä tulee jopa ulkomailta. Sitten oli aika lähteä takas Brysseliin ja vaikka tää ei kuulukaan Suomen kesään, niin mä haluan näyttää mitä mä sitten tein, eli tervetuloa Tomorrowlandiin. Tää on aivan mahtava elektronisen musiikin festivaali Belgiassa, 15 upeaa lavaa, ihmiset pukeutuu mitä ihmeellisimpiin asuihin. Tässä on tämän vuoden päälava, niin kuin näkyy, niin ihan älytön valoshow. Mä niin toivon, että mä saan liput myös ensi vuodelle. Okei, tässä oli mun tämän vuoden lomamatka. Nähdään ensi kerralla. Moikka!